jotta sä oot hyvä juristi, sun pitää ensin osata laki. Kuka tahansa läpäisee oikeiksen ja kuka tahansa voi ruveta juristiksi, koska se ei vaadi kuin istumista. Mutta sitten, että susta tulee hyvä juristi, niin sulla pitää olla sydäntä ymmärtää mikä on oikein ja myöskin saada muut vakuuttumaan siitä sun sanomasta. Mutta herättää kyllä se halu tehdä tätä duunia, niitä asioita, mitä mä näen. Mulla on niin hirveän erilaisia juttuja ja se on älyllinen haaste ja siihen kietoutuu sitten monesti sellaisia kamppailutilanteita, kun sä pyrit saamaan sen sun juttus menee niin kuin sä haluat. Sä oot jonkun puolella, ei välttämättä jotain vastaa, pääasia, että voitat. Tulokset erottaa hyvän juristin huonosta. Monet juristit tekee kymmeniä vuosia juristin töitä saamatta aikaan mitään, koskaan saavuttamatta mitään. Saavuttaminen on sitä mun mielestä, että sä saat aikaiseksi, sä saat oikeuden sisään lakiin. Eli se, että mitenkä niin tuomioistuin näkee asioita, tulkitsee lakia, sä saat sen kääntymään yksittäisissä tapauksissa, parhaassa tapauksessa isommassakin kaavassa siten, että laki alkaa olemaan enemmän oikein. Ammattitaito perustuu ymmärrykseen. Sun pitää ymmärtää oikeutta laajasti. Se on hyvä, jos sulla on myös teoreettista ymmärrystä. Se, että on tehnyt väitöskirjaa, on hyvä asia tässä ammatissa. Mutta se on vasta alku. Sun pitää olla semmoinen tajunta, miten tämä oikeus liittyy, miten laki liittyy elämään yleensä. Ja se tulee kun on kilometriä vähän takana. Mä halusin, että muuhun liitetään vahva tahto, oikeudenmukainen, periksi antamaton, älykäs. Jotain tällaista.